No niin, morjesta on teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutun ääressä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa tutustutaan 5 pelihiireen eri budjeteista. Budjetti on 30 eurosta noin 110 euroon, eli sillä välillä on suurin osa pelihiiristä. Tuon budjetin alapuolelta löytyy joitakin hiiriä aika paljonkin ja budjetin yläpuoleltakin löytyy joitakin hiiriä, mutta tämän budjettivälin välillä on kaikki semmoset hiiret, mitä mä suosittelen hankkimaan. Eli jos mennään tuon budjetin alapuolelle, eli tosissaan halvin hiiri on Logitechin G402 Hyperion Fury, niin jos mennään sen alapuolelle, niin sitä aletaan olla semmoisessa niin kuin hintaluokassa, että siellä on ihan ok hiiriä, siis semmoisia, millä pystyy ihan hyvin pelailemaan ja näin, ei siinä mitään. Mutta esimerkiksi kädessä pidettävyys on vähän huonohkoa voi olla, tai sitten esimerkiksi sensori itsessään on vähän epätarkka, tai jotain tämmöistä on kuitenkin semmoista, että kannattaa mieluummin vähän enemmän panostaa, ja 30 euroa on aika vähän hiirestä, ja kyllä. Täällä lukee normaali hinta 64,95, mutta kaikissa muissa kaupoissa, mitä mä kattelin, niin tää on 30 eurosta niin sinne noin 40 euron tällä hetkellä tämän hiiren hinta, eli tämähän on vähän vanhempi tuote, joten sen takia hinta on vähän halvempi, mutta se ei tarkoita, että tää on vanha tuote, että tää ei olisi yhtään hyvä hiiri, eli tää Logitechin G402 Hyperion Fury on siis erinomainen hiiri. Mulla oli itellä ennen käytössä Logitechin G400, ja tää on vähän niin kuin jälkeläinen tää hiiri. Ja tässähän on kaikkea hienoa, esimerkiksi 8 ohjelmoitavaa painiketta, Nopia Fusion Engine, tämä sensori, ja sitten 4000 dpi:tä maksimissaan. Tää ei ole langaton hiiri, tietenkään 30 ei kunnon langatonta hiirtä saa, mutta mulla on yksi tässä näin videolla langatonkin hiiri, mikä mulla on itellä käytössä, joten siihen mennään myöhemmin tällä videolla. Kuitenkin paino on aika kohtuullisen korkea, 144 grammaa, mutta me voin sanoa itse omalta kohdaltani sen, että Logitechin hiiret on just niitä, missä on todella hyvä kädessä pidettävyys, ainakin sopii todella hyvin minun käteen. Eli tähän on tietenkin oikea kätisille tämä näin hiiri, joten valitettavasti vasen kätis, joka katsotte tätä videota, niin tämä näin hiiri ei ole teille valitettavasti, koska tässä on tämä tämmöinen kurvi, joka on peukalolle tarkoitettu nimenomaan, ja siinä on ne peukalossa nämä näppäimet. Joten tämä ei ole teille tarkoitettu valitettavasti. Erinomainen hiiri, hintalaatuisuuden erittäin kohdallaan, suosittelen lämpimästi. Sitten mennään hiireen numero 2, SteelSeries Rival 300S. Hinta on 50 euroa, eli parikymppiä korkeampi kuin täällä näin Logitechilla. Ja tässä näin onkin sitä vähän lisää ominaisuuksia, esimerkiksi vaikka RGB-valaistussa hiiren alaosassa tuolla noin. Sitten on 6 ohjelmoitavaa painiketta, one-to-one seuranta. Mä en henkilökohtaisesti itse asiassa tiedä, mitä se tarkoittaa. No eipä tuo hirveästi selitä, että se on hienoa markkinointipuhetta. Tässä on ihan hyvä sensori, ja tää on niin kuin Rival 300 semmonen päivitetty versio, jossa on ihan kohtuullinen hyvä sensori justinsa ja hyvät Omronin kytkimet. Eli tää on toinen hyvä vaihtoehto. Onko tämän Vertti ostaa mieluummin kuin esimerkiksi G400 kokoinen, kannattaako käyttää 20 enemmän, niin itse asiassa rehellisesti sanottuna minä olen sitä mieltä, että mieluummin kannattaa ostaa tämä G400 kokoinen, mutta jos teillä on esimerkiksi SteelSeriesin hiiriä ennen ollut ja tiedätte miltä ne tuntuu ja sopii paremmin käteen tai tykkäätte enemmän siitä tyylistä justiinsa, minkä näköinen se hiiri on ja miten se sopii käteen, niin sitten kannattaa ehdottomasti tämän hiiri ottaa. Tämä on ihan hyvä kaikilta puoliltaan ominaisuuksiltaan. Sitten kolmas hiiri on myöskin SteelSeriesiltä, on SteelSeriesin Rival 310. Mä otin tämän ehkä vähän niin kuin vaihtoehtoisena mallina tälle 300S:lle, eli nämä on melkein sama malli, mutta näissä on semmoisia pieniä eroja, esimerkiksi se, että tässä on vähän parempi sensori. Eli tässä on SteelSeriesin TrueMove 3-sensori, kun 300S on TrueMove 1-sensori. Eli tämä TrueMove 3-sensori on vähän parempi kokonaisuutena. Sitten tässä on myöskin tämmöinen hyvä grippi täällä näin sivulla. Osa on haukkunut tätä vähän huonoksi tuota grippiä. Eli lähinnä se, että en pysty näköjään ottamaan noita kuvia. Noniin, näin. Niin vähän siitä, että tuo kuluu tosi nopeasti ja näin, mutta henkilökohtaisesti minä tykkään semmoisesta gripistä todella kovasti. Ja kyllä, tämäkin sopii todella hyvin käteen, niin kuin SteelSeriesillä on hyvä tämmöinen myöskin käteensä pidettävyys. Ei ihan voita Logitechia minun mielestä, mutta ollaan kuitenkin jo kohtuullisen lähellä siinä. Hinta on 65 euroa, joten se on ehkä vähän jo korkeahko hinta hiirelle, mutta se on vielä ihan hyväksyttävä hinta, koska tuossa on kyseessä taas ihan hyvä hiiri, jossa taitaa myöskin olla se RGB-valo tuolla noin niin kuin onkin tuo SteelSeriesin logo, mutta kun sulla on kädessä tämä hiiri, niin sitä ei tietenkään näy, koska sulla on käsi siinä sen RGB-jutun päällä. Sitten
Hiiri numero 4 on hiiri, mikä mulla on, ja se on Logitechin G603. Tästä nää löytyy arvostelu minun kanavalta. Kattokaa oikeita yläkulmaa, klikatkaa sieltä ja kattokaa minun arvostelu. Ja sitten saatte tietää, miksi tää on hyvä hiiri ja minkä takia tämä ei ole hyvä hiiri. Henkilökohtaisesti minä olen tykännyt tästä tosi kovasti, ja vielä erityisesti niille, jotka vähän niin kuin kyseenalaistaa sitä, että miksi langaton hiiri, onko kova viive, ei. Viive on 1 millisekunti, no tuon USB-tilassa, anteeksi. Tuossa on langaton, tuo päivitysnopeus on 8 millisekuntia, mutta tässä on tämä Lightspeed-ominaisuus, eli kun on se USB-tikku, mikä tulee mukana, niin sen välityksellä tulee 1 millisekuntin se viive, ja se on erinomainen. Ja toinen kysymys, mitä monilla on langattomista hiiristä, niin on se, että miten se akku kestää. Tässä ei ole akkua tässä hiiressä, tässä on 2 batteria, jotka on AA-kokoisia, ja ne kestää todella hyvin. Eli mä oon käyttänyt tätä hiirtä viime keväästä, siitä lähti kun mä tein tuon videon muutama viikko ennen sitä, kun mä tein videon itse asiassa, ja mä oon yhden kerran joutunut vaihtamaan batterit koko aikana, joten ei ole mitään niin kuin ongelmaa sen suhteen, että käyttäisi tosi paljon batteria. Eli tämähän menee suoraan niin kuin virransäästötilaan, kun sitä ei käytä, enkä mene niin kuin erityisesti koskaan sitä sammuta, eli se on koko ajan päällä, mutta se menee siihen virransäästötilaan, niin se ei käytä paljon mitään virtaa silloin. Mut sitten, viimeinen hiiri tällä videolla on SteelSeries Rival 710, ja mä otin tämän vähän niin kuin semmoiseksi erinomaiseksi hiireksi, johon mä en ehkä henkilökohtaisesti itse lähtisi sijoittamaan rahaa näin paljon, mutta kuitenkin. Eli tässähän on OLED-näyttö, joka on mielenkiintoinen, ja RGB-valaistus löytyy tuolta rullasta sekä tuolta, niin kuin, mikä tämä on, logosta. Logosta löytyy OLED-näyttö, avataan kuva, se taitaa olla tuossa. Mä en ole itse asiassa ihan, joo kyllä se on siinä, sitä mä just voisin miettimään, että pakkokaa se siinä olla, kun ei täällä hirveästi muualla ole paikkoja, missä se näkyy, eli siinä näkyy joku heltti, en mä tiedä. Mä en ehkä tiedä mitä hyötyä tuosta on, siis niin kuin ihan reilisesti sanottuna, koska mä en ole ihan perehtynyt tähän näin, mutta katsotaas. Näyttää valitut asetukset, pelitilastot, tarkkuuden määritellyt makrot, kustomoidun tekstin tai yksivärisiä GIF-animaatioita. Eli toisin sanoen tuosta on ominaisuudesta ihan mitään hyötyä. Ei pahalla SteelSeriesissä. Mä tiedän, tää on hyvä markkinointikikka pistää tämmönen tuohon näyttöön, mutta en tiedä. Mut värinä palaute on mielenkiintoinen oikeasti. Värinä hiiressä. Damn. Semmoinen olisi mielenkiintoinen testata kyllä rehellisesti sanottuna. Mut tässä on tää sama TrueMove 3-sensori, joka on miksi 310. Ja loppujen lopuksi, okei, modulaarinen rakenne, mutta loppujen lopuksi tässä näinkään hiiressä, niin ehkä ihan kuitenkaan tarpeeksi ominaisuuksia siihen nähden, miten paljon tämä maksaa. Mutta kuitenkin se on yksi vaihtoehto, mikä voi olla niin kuin harkinnassa teillä, ehdottomasti ei siinä. Mutta jos mä jonkun hiiren näistä valihtisin, niin mä oon aika vahvasti Logitechin linjalla tässä. Täällä on 3 SteelSeries hiirtä ja 2 Logitechia. Henkilökohtaisesti tosi vahvasti ottaisin mieluiten Logitechin, esimerkiksi G402, jos on budjetti vähän pienempi. Jos budjetti on yhtään isompi ja riittää esimerkiksi vaikka 75 euron saakka, niin sitten mä oikeasti harkitsin tätä Logitechin G603. Tää on erinomainen hiiri. Ja todellakin erinomainen langaton pelihiiri huikealla paristojen käyttöjäällä pitää hyvin paikkansa. Voin kertoa sen. Sitten muutama kysymys vielä, minkä takia mä en ole valinnut Razerin hiiriä tälle videolle. Siihen yksi vastaus on ensinnäkin se, että Razerin softa on niin surkeaa, että siinä ei ole mitään järkeä. Hiiret on ihan hyviä, esimerkiksi Dead Adderit on hyviä hiiriä, joten miksei ostakaa niitä ihmeessä, jos te haluatte Razerin hiiret ja RGB-valoita ja kaikkea muuta tämmöistä. En yhtään niin kuin sitä kiistä. Ja mä tykkään itsekin sillä niin kuin Razerin hiiristä, itse sitä hiiristä, mutta se softa on kyllä niin surkeaa, että mulla on ollut niin huonot kokemukset niistä, että valitettavasti mä en voi oikein niitä lähteä suosittelemaan ihan vaan sen takia. Corsairin hiiristä, niissä kädessä pidettävyys on vähän heikompi kuin miksi näissä hiirissä, mitä mä oon tälle videolle valinnut, ja sen takia niitä ei ole tällä näin videolla. Mitäs muita merkkejä me voisin vielä mainita? No siinä oli varmaan kaikista tärkeimmät semmoset niin kuin syyt ja tietyille valmistajille, mitä muita valmistajia tällä näin on olemassa. Mutta hei, laittakaa ihmeessä kommentteihin teidän mielipiteitä siitä, oliko nämä minun valinnat hyviä vai ei. Ja jos ei, niin laittakaa ihmeessä sitten myöskin, että mikä on teidän valinta jonkun hiiren tai tietyn budjetin kohdalle. Mä haluan nimenomaan lukea näitä. Ja lisäksi, 2 vuotta sitten, kun mä tein edellisen tämän top 3 videon hiiristä, muistaakseni se oli 2 vuotta sitten, niin silloin mä kyselin teiltä, minkälaisia hiiriä teillä on. Nyt mä annan teille saman kysymyksen, mitä hiiriä teillä on, katsotaan onko yhtään muuttunut porukan niin kuin hiirikanta siellä mitenkään tässä näin parin vuoden aikana. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavaa sisältö miellyttää silmää, ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!